Teurasuhriin ja ruokauhriin sinä et mielisty. Korvani sinä avasit. Polttuuhria ja syntiuhria sinä et vaadi. Silloin minä sanoin, katso minä tulen, kirjakäärön on kirjoitettu minusta. Ilahdun tekemään tahtosi, oi Jumalani. Joo, sinun lakisi on sydämessäni. Olen saarnannut vanhurskautta suuressa seurakunnassa. Katso, en ole pidättänyt huuliani. Oi Herra, sinä tiedät. En ole kätkenyt vanhurskauttasi sydämeeni. Olen julistanut sinun uskollisuuttasi ja sinun pelastustasi. En ole salannut sinun Rakastavaa ystävällisyyttäsi ja sinun totuuttasi suurelta seurakunnalta. Älä pidätä laupeuttasi minulta, oi Herra. Olkoot rakastava ystävällisyytesi ja totuutesi jatkuvasti varjelemassa minua. Tässä viittaus on hyvinkin ilmeisesti lainausmerkeissä messiaaninen. Turmeltunut septuakinta, jota paljon käytetään, joka kirjoitettiin siis monta monta vuotta Uuden testamentin täydellistymisen jälkeen, nostaa hebrealaiset 10. lukuja 5 kehollisesti siitä, asemastaan ja kirjoittaa sen uudestaan hebrealaisessa tekstissä, jota masoreetit ovat käyttäneet sisältäen lainausmerkeissä kehon siihen, että ä, korvani sinä olet avannut. Ei ole olemassa tämän maan päällä yhtään Kreikan käsikirjoitusta psalmista 40 lukuja 6, kirjoitettu ennen vuotta 150 jälkeen Kristuksen. Käsikirjoitus, jota on käytetty Septuakin tässä, tässä kohtaa, on Vatikaanin käsikirjoitus Roomassa kirjoitettuna noin vuonna 330, joka on noin 200 vuotta sen jälkeen, kun viimeinen apostoli oli kuollut. Sen mukaan, mitä hebrealaiskirjeen kirjoittaja olisi lainannut kreikkalaista septuakintaa tästä psalmi 40 luku ja 6, niin hänen olisi pitänyt syntyä ei aiemmin kuin 250 vuonna jälkeen Kristuksen. Tässä on neljä suurta uhria tässä jakeessa, ja ne kaikki osoittavat, että Kristuksen uhri täytti lain jokaista piirtoa myöten. Nämä uhrit olivat ruokauhri, polttouhri, syntiuhri ja rikkomusuhri. Minun korvani sinä olet avannut on kirjaimellinen viittaus Jesaja 50. luku, jaen 4-5. Jesaja 50. luku, jain 4-5, puhuu hyvin selkeästi tästä asiasta. Tästä voidaan löytää myös opillisesti viittaus toiseen Mooseksen kirjaan, jossa palvelija, toinen Mooses 21. luku, jakeet 5-7, Jää tämän isäntänsä taloon, koska hän rakastaa hänen isäntäänsä, hänen vaimoaan, Efesolaiset 5. lukuja 23, ja ne lapsia hebrealaiset toinen luku ja 13. Huomaa, että tuo sana lapsi, joka mainittiin tässä hebrealaiset 2 ja 13, on vaihdettu ö, apostolien teot luku 4, 27 palvelijaksi. Kuuluisi lukea lapsi, se on vaihdettu palvelijaksi monissa raamatuissa. Etenkin englanninkielisissä raamatuissa ja muissakin. Ja suomalaisista raamatuista vanha Novum Uusi Testamentti vuodelta 1980. Ja sitten tämä vuoden 1992 virallinen kirkkoraamattu kääntävät tämän palvelijaksi. Monissa suomalaisissa raamatuissa lukee tässä poikaasi. Eli lapsi on muutettu tässä pojaksi. Ja tosiaan näissä kahdessa mainitussa, niin sitten palvelijaksi. Ja tämä tietysti vaikuttaa moniin tämmöisiin ristiviitteisiin, niin kuin moni muukin semmoinen asia, joka on käännetty raamatussa väärin. Ei anna sitten oikeata ymmärrystä asioista tai voi johtaa sitten viitteissä jopa ymmärtämään väärin raamattua sitten joiltain kohdin. Jumala ei vaatinut yhtään temppeliuhria hänen pojaltaan, jäi kuusi koska hänen poikansa Herra Jeesus Kristus oli itse uhri. Tähän kirjakääröön on kirjoitettu minusta. Se on missä, mikä volyymi, mikä kirjakäärö. Me oletamme, että se on Mooseksen laista liittyen Johannes 5. luku 46. Mutta mistä voimme löytää Mooseksen laissa tämän asian. Tässä sanotaan muun muassa näin. Ilahdun, tai olisiko vanhassa Bibliassa ilahutan, Ilahdu, ilahdun, tekemään sinun tahtosi, oi Jumalani. Ja, joo, ja kyllä, sinun lakisi on sydämessäni. Mikä kirja tämä on? Onko tämä joku kadonnut, kirjaimellinen, inspiroitu, alkuperäinen käsikirjoitus. Jotkut uskovat alkuperäisiin käsikirjoituksiin, joita ei ole missään saatavilla eikä olemassakaan, mutta heillä on vain käsitys, että semmoinen jossakin on, että alkutekstit, alkuperäiset sanovat näin. No, voin nyt sen verran avittaa, että niin kuin olen aikaisemminkin sanonut, että nämä alkuperäiset ja se, mitä Jumala on sitten palvelijoidensa kautta käännättänyt, laittanut raamattuun, löytyy sieltä sitten oikein kaikki vanhassa kuningassa ja 1611 vuodelta olevassa. Ja sen jälkeen, mitä sitten on painettu vastaavaa teosta, en tarkoita, en tarkoita uutta kuningassa ja mutta. mutta. mitä jos kirja sisälsi salmien kirjan? Joku on ottanut huomioon sen, että, että ei ole mitään salmeja eikä mitään kokoelmaa niistä, kunnes vasta sitten, kun David, tuli esiin. Häntä voidaan kutsua ihaniksi psalmiksi, ihaniksi tai ihaniksi, ihanaksi psalmistiksi. Toinen Samuel, luku 23 ja 1, Israelin ihanaksi psalmistiksi. Mutta jos katsot tarkkaan, niin Mooseksella on psalmi 90, joka on kirjoitettu noin 500 vuotta ennen kuin Daavid oli syntynyt. Sen lisäksi Mooses puhuu, ää, puhuu myös kirjasta, jonka Jumala oli kirjoittanut ennen kuin hän kirjoitti eksoduksen, tuon toisen Mooseksin kirjan. 32 luku ja 32. Katsotaanpa muutamia kohtia psalmista 119, jolla ei ole tämmöistä, tälle psalmista 19 ei ole tunnettua tämmöistä kirjoittajaa, että kuka sen alun perin on tehty, ainakaan sitä nyt siinä mainittu. Yleensä tietysti ajatellaan, että olisi Daavid, mutta Katsotaan tästä muutama jae, joka kertoo hyvin mielenkiintoisella tavalla, että mitä tuo kertoo. Sinun sanasi olen kätkenyt sydämeeni, ja 11. Minä pidän lakisi, ja 34. Niin minä pidän lakisi, ja 44. Minä ilahdutan itseni sinun käskyissäsi, ja 47. Minä pidän sinun asetuksesi koko sydämestäni. Ja 69. He, jotka pelkäävät sinua, ovat iloisia, kun he näkevät minut. Ja 74. He ovat sydämeni riemuitseminen ja 111. Olen kallistanut sydämeni ja 112 olen palvelijasi, ja 125. Kaikki minun tieni ovat sinun edessäsi, ja 168. Puhuja kuin Kristus on Jumalan palvelija. Puhuja kuin Kristus, hänellä on laki hänen sydämessään. Puhuja ikään kuin Kristus on ikään kuin tulossa esiin, kun joku näkee hänet. Ja lopulta hän iloitsee ja ilahduttaa itseään. Hän iloitsee pitämällä käskyt. Käskyt. Muoseksen laissa oli käskyjä. Muoseksen kirjoissa. Tämä volyymi, kirjakäärö, joka sisältää psalmin 119, on paljon parempi veikata, veikata tässä kuin nämä volyymit sitten, jotka ö, sisältävät yksi Mooses viiva viisi Mooses asiat. Jos puhutaan opillisesti, niin se oli Jumalan tahto häntä kohtaan, että hän tulee synniksi meidän puolestamme. Toinen korintolaiset viides lukuja 21. Öö, meidän lihamme voi Jumalan tahdosta voi torjua. Tai meidän lihamme voi tulla torjutuksi Jumalan tahdosta. Saatamme pelätä Jumalan tahtoa ja jopa vaistomaisesti, aatamilaisesti vetäytyä takaisin niistä tosi asioista ja hyvistä asioista, joista meidän uusi luontomme iloitsee. Roomalaiset 7, luku ja 15 mukaan, joka on varmaan tuttu, tuttu jokaiselle, mutta jos katsotaan sitä, öö, se mitä minä teen, en salli, sillä mitä minä tekisin, sitä minä en tee. Mutta mitä minä vihaan, sitä minä teen. Varsin hyvä kohta tuo roomalaiset 7 lukuja 15 tähän, tähän, että vaikka meidän uusi luontomme haluaisi tehdä asioita hyvin, niin silti, silti saattaa tulla takaisin vetäytymistä ja ei kuitenkaan halua tehdä ja jopa niitä asioita, mitä vihaa saattaa tehdä. Tällainen on tietysti henki ja liha sotii toisiaan vastaan jatkuvasti. Toki olisi hyvä, että se uusi henki meissä saisi lisää sijaa tahtoelämässämme päivittäin ja se vanha minä, se vanha Aatami tai Eeva sitten sinne ristille naulittakoon. Ja yhdeksän menee tuon hebrealaiset toinen luku ja 12 mukaan ja psalmi 68 luku ja 11 kertoo meille, että Uuden testamentin Saarnaajan tulisi pidättäytyä, pidättää huulensa, että, anteeksi, että Uuden testamentin saarnaajan ei tulisi pidättää huuliaan kertomasta koko Jumalan neuvoa. Apostolin teot 20.27. Koko Jumalan neuvoa. Ja on tuo varsin hieno luku, luku tai kohta tuo Apostolin teot 20.27. Jumalan koko neuvoa. Ja voisi sanoa, että Jumalan koko neuvo ja asia löytyy hänen kirjastaan raamatusta, joka meillä kokonaan on. On hyvä ja syytä muistaa, että monilla raamatun henkilöillä, mitä se on mainittu, ei heillä ollut kuin vanhassa testamentissa osa jotain vanhaa testamenttia, jotain kirjoitusta, ilmestystä, Jumalalta ilmoitusta tai jonkun profeetan sanontaa tai jotain muuta. Meillä on koko Jumalan neuvo, jos vaan kelpaa koko raamattu. Valitettavan harvoille se tuo koko Jumalan neuvo kelpaa. Saarnajan tulee vapaasti puhua, saarnata. Jumalan vanhurskautta jäi yhdeksän, hänen uskollisuuttaan jäi kymmenen, hänen pelastustaan jäi kymmenen, hänen rakastavaa ystävällisyyttään jäi kymmenen ja ennen kaikkea hänen totuuttaan jäi kymmenen. Sillä hän tuli kantamaan todistuksen totuudesta, Johannes 18. lukuja 37, ja sanoi, että hänen isänsä sana oli totuus. Johannes 17. luku jäi 17. Niin kuin Jumalan vanhurskaus, roomalaiset 10. luku jäi 3. Jeesus Kristus ei kätke hänen vanhuskauttaan jäi 10. Hän avoimesti ilmoittaa sen ja ilmestyy siinä Johannes 8. luku jäi 46 ja kertoo suurelle seurakunnalle jae kymmenen, että vaikka heidän vanhuskautensa, että ellei heidän vanhuskautensa ylitä ö, tätä kirjanoppideiden ja fariseusten vanhuskautta, Matteus 5. luku jäi 20, Paavalilta löytyy filippiläiset 3. luku jae 4. 6, niin he eivät pääse taivaan kuningaskuntaan, kun se tulee. Ja 11 on sanomassa ö, tehokkaasti, ö, olkoon se, mitä olen saarnannut, tai varjelkoon se minut, mitä olen saarnannut. Vertaa tätä vaikka jakeeseen 10. Lukemattomat pahat ovat ympäröineet minut, minun vääryyteni ovat ottaneet minut etten ole kykenevä näkemään. Ne ovat enemmän kuin pääni hiukset. Sen tähden sydämeni heikentyy minussa. on sinulle, Herra, pelastaa minut, Herra, riennä avukseni. Joutukoot he häpeään, ja kiroukseen tai pilkkaan yhdessä, jotka etsivät sieluani tuhotakseen sen. Ajettakoon heidät taaksepäin ja laitettakoon häpeään, jotka toivottavat minulle pahaa. Tulkoon häpeä, tulkoon autioksi heidän häpeänsä palkka, jotka sanovat minulle, ahaa, ahaa. Nuo kaikki, jotka etsivät iloasi ja ovat iloisia sinussa, tulkoot sellaiset rakastamaan pelastustasi ja sanokoon jatkuvasti, Herra olkoon koroitettu. Mutta minä olen köyhä ja puutteen alainen, kurja ja köyhä. Kuitenkin Herra ajattelee minun päälleni. Sinä olet minun apuni ja minun pelastajani. Älä viivy, oi Jumalani. Ilmeisesti tässä Daavid on puhumassa itselleen jakeessa 12. Mutta tätä on vaikea nähdä, ellei ole oikein jaottelemassa totuuden sanaa 2 Timoteus 2.15. Jakeet 13 ja 14 ja 15 ovat itsensä selittäviä. Katso psalmi luku 35 ja 21 ja 38 ja 22 ja 71-5. Öö, Voisi sanoa, että meillä on keskimäärin ihmisellä noin 120 000 hiusta, keskiverto päässä ja 12. Jos sinulla on enemmän syntejä kuin tuo, niin sinä olet melkoisessa kunnossa, lainausmerkeissä voisi sanoa. Kuitenkin sanotaan nyt keskiverto suomalainenkin tekee ainakin kymmenen syntiä päivässä, vaikka himokkaita ajatuksia, vaeltelevia silmiä, silmiä itsesääliä, itsensä korottamista, laiskuutta, kerskaamista, liiottelua, ylen syöntiä ja niin edelleen, joka olisi jotakin 3650 vuodessa tai, tai 36 vuodessa. No siihen ei tarvitse paljon tietokonetta laskeakseen, kun sinä kun saat kasaan jo Yli 100 000, 120 000 syntiä tai enemmän ennen kuin olet elänyt jonnekin neljäkymppiseksi vaikka. No joo, mutta niille, jotka ovat Herraa ja Hänen Kristustaan vastaan, voisi sanoa Apostolien teot luku 40, 4, 26. Yksi häpeä ja 14. Kaksi kirous tai pilkka, ja 14. Kohta kolme, ajautuminen taaksepäin, ja 14. Niille, jotka rakastavat Herraa ja hänen Kristustaan, on yksi, iloitseminen, kaksi, riemuitseminen, ja kolme, kyky ylistää Jumalaa, ja yksi. Jälleen jakessa 17 on tämmöinen ahdistuksen ajan teema jälleen esillä. Älä viivy, oi Jumalani, aamen, niin olkoon.